Leukosyytit se on vissiin. Leukosyytit ja neutrofiilit. Vai? En opiskele. Se on varmaan leukosyytit. Mulla siis heittelee leukosyytit. Pystyykö joku googlaamaan nyt äkkiä? Onhan mulla toisaalta tuo konekin, mä voin googlettaa. Niin eikö se liity tulehusarvoihin tai valkosoluihin jollakin tavalla? Niin se on se, mikä mulla on heitellyt lapsesta asti. Ja nyt se oli taas koholla. Okei. Ja eikö ookin, että se on merkattu verikokeeseen niin kuin leuk-lyhenteellä ja joku kirjain siinä alussa, niin se on minulla koholla. Se on mulla heitellyt. Nyt niin kuin lähivuosina varsinkin se on heitellyt. Niin mä ajattelin, että se viittaa johonkin tulehukseen kehossa, eikö vaan? Et mulla olisi mahdollisesti kehossa joku tulehus, mitä niin kuin kroppa yrittää niin kuin korjata. Ja sitten ei ole muka mitään. Sitten mä ymmärrän, että lääkäri sanoi, että no, tää voi olla luonnollista vaihtelua. Ja mä ymmärrän sen. Mut eikö se silti pitäisi jotenkin tutkia paremmin? Kai sen pystyy jotenkin tutkia paremmin. Että vaikka se olisi luonnollista niin kuin henkilökohtaista vaihtelua, että eihän ne aina mene viitearvoihin ne niin kuin verikoearvot. Mutta just siksi ne pitäisi jotenkin silti tarkistaa. Ja sit vasta todeta, että hei, että on vaan ihan normaali vaihtelu. Että on vaan sun henkilökohtainen vaihtelu, että se menee nyt hieman yli viitearvojen, mutta niin kuin jotenkin, että se voi heti ensimmäisenä sanoa, että hei, ei sulla ole mikään, tää on henkilökohtainen vaihtelu vaan. Mutta jotenkin en tiedä, siis mulla pahenee koko ajan tää. Ei mulla ole refluksia, mutta en mäkään kunnolla pysty juua. Mullahan pahentaa hiilihapolliset, vaikka mulla ei ole refluksia. Mulla on ihan epämääräiset oireet, että totta kai mulla tietyllä tapaa niin kun on refluksioireilua, mutta sitä ei ole todettu eikä sitä saa hoidettua, koska minulle ei happosalpaajat toimi, koska minulle tulee kouristavaa vatsakipua niistä lääkkeistä, niin ne ei auta mulla. Mulla on ihan liikaa oireet, mä en jaksa luetella niitä. Mikä on endokrinologi? En ole, no nyt mä oon pystyn ihan pikkasen syömään ja pystyn repeäkin juomaan tossa, mut mä en pystynyt 3 päivään syödä. Mun pahoinvoinnin takia. 3 päivään mä en syönyt mitään. Mä nukuin. Ja ei saisi laihtua mieluusti, niin munhan pitäisi enemmänkin nostaa painoa vähän 2 kilolla edes. Tukisi hormonejakin, se on naiselle tärkeää, ettei ole liian hoikka. Kun mä yritän itsekin niin kuin kotona parantaa mun tiettäkö terveyttä ja sitä oloa ja yritän tukea niin kuin mahdollisimman paljon itse mitä pystyn. Älkää nyt tuomitko mua nyt tosta Red Bullista, että kokonaisuushan ratkaisee, mutta niin kuin minkäpä mahat, kun et pysty syödä. 3 kuukautta on joka päivä oksettaa. Yrität syödä, niin joutuu pidätellä oksennusta. Hyi, että ne voi mennä noinkin korkeaksi, Eli ei vielä ainakaan mitään hätää, siis tietenkin mulla on nyt lähemmäs 9. No ei, vähän yli 8. Mutta koetapa syödä siinä, kun pidättelet oksennusrefleksiä. Mulla on koko ajan huono olo, mulla koko ajan oksettaa. Mutta onko 3 kuukauden aikana oksennellut kertaakaan? No en ole. Ja auttaisiko se? No ei auttaisi. Niin
kun tämä ei ole mikään tauti, niin se ei niinku helpota, että kun mulla on koko ajan niinku paha olla. Sitten se menisi vaan siihen, että jos se oksennus tulisi, niin mä oksentaisin koko ajan. Ja sekin olisi vaan huono asia, että mä yritän vaan niinku pitää kaiken niinku sisällä. Mikä on endokrinologi? Meneekö mun koko ajan ohi vai niinku, mikä se on? Voin sanoa, että ekan viikon kohdalla pahoinvoinnin kanssa tuntui ja ihan mä itkin. Paljonko aikaa on kulunut? 3 kuukautta. Joka päivä. Helpottamatta. Eläpä 3 kuukautta silleen, että sua oksettaa joka päivä. Mennään oikeasti, niin kuin, voin sanoa, elämänlaatu kärsii, että jos se on niin kuin joka päivä, mä en yhtään liioittele, mua oksettaa koko ajan joka päivä. Niin oikeasti, niin kuin, mitä apua tähän saa? On 1 000 000 kertaa soittanut päivystykseen ja sinne neuvontaan ja omalle lääkärille laittanut. Ketään ei kiinnosta. Ne vaan katsoo, että mä oon tämmönen loinen ja mä oon vaiva, tiettäkö, että täällä on kaikki oireet. Tää vaan kuvittelee, ei täällä ole mitään hätää. Ja... No on koko ajan, mutta se pitää vaan yrittää olla normaali. Yrittää olla edes päälle päin normaali. Et voitte varmaan kuvitella, että tämähän tuntuu siltä, kun olisi niinku joka päivä oksennustauti. Ilman vaan niinku niitä mahaoireita ja oksentamista. Eipä ole varaa sinne yksityiselle. Eikä ole kyytiä yksityiselle. Eikä ole aikoja yksityisellä seuraavaan 3 kuukauteen. Mä olisin tästä pahoinvoinnista sinne yksityiselle mennyt, mutta eipä sillä ole aikoja. Niin mä joudun seuraavat 3 kuukautta odottaa, että saisi apua tähän pahoinvointiin. Et paljonko siinä tulee aikaa täyteen? 5 vuotta. 5 vuotta tämän pahoinvoinnin kanssa. Ai että miten ihanaa. Siis, mitä sä meinaat, että 5 vuotta mä joudun olettaa oksennusolon kanssa? Niinku, mä oksettaa joka päivä. Mitä? 5 vuotta. Kiva. Niin oikeesti niinku... Eihän kenenkään ihmisen kuuluisi olla tämmöisten oireitten kanssa. Sen mä vielä ymmärsin, että ekan viikon kohdalla ei annettu apua. Mut 3 kuukautta. Eikö se meinaa jo kroonistunutta? Tai eikö se ala mennä kroonistuneen oireilun puolelle? Eikö se ole, että ne oireet ovat pitkittyneet, kun se kestää yli 3 kuukautta? Kyllä nyt siis... Mä en toivoisi tätä edes mun pahimmalle vihamiehelle oikeesti. Kai nyt 3 kuukauden kohdalla ihminen saa apua. Tai pitäisi saada. Eikö se lasketa jo semmoisessa asiaksi, että siihen kuuluisi saada silloin apua? Vai onko mä vielä semmoisen rajojen sisällä, että mä en täytä niitä kriteereitä? Eikö mä täytä kriteereitä, että mun kuuluisi saada apua? Ymmärsin vielä ekan 2 viikon kohdalla, ettei apua saanut, mutta... Eikä nyt kuulu olla mikään valituslive, mutta... Mikko, mä oon vaikka mitä lääkäreitä käynyt läpi ja täällä ei nyt yksityisellä ole ketään, ei yhtään ketään lääkäreitä seuraavan. Kävin molemmat yksityiset läpi, Terveystalo ja Mehiläinen. Ei kummassakaan aikoja seuraavan 3 kuukauteen. Tää on niin epätoivoinen tilanne, oikeastaan niin epätoivosta. Huhhuh. Ei, siis en ole Suomen terveydenhuollosta uskaisin, no toisaalta uskon, koska minullahan kesti lääkärin päästä 2 vuotta ennen kuin pääsin. EDS:n takia. Mulla ei siis ollut vielä diagnosoitu näiden kaikkien oireiden kanssa. Mä taistelin 2 vuotta päästä lääkäriin. 2 vuotta me taisteltiin, mä pääsen.
että kauankohan sitä nyt taistellaan sitten tämän pahoinvoinnin kanssa. Nyt ainakin tiedossa se 0,5 vuotta, mutta venyyköhän tämäkin nyt sitten useampaan vuoteen? Kun en usko, että nyt kun tämä on näin monta kuukautta kestänyt, että tämä loppuisi seinään. Että siellä on nyt joku, mikä sitä aiheuttaa. Minulla ei ole rahaa eikä tuttavia PK-seudulla. Minulla ei ole ketään PK-seudulla, joka voisi auttaa. Että jos minä en edes tuohon 40 kilometrin päähän pääse, kun minulla ei ole rahaa eikä kyytiä, niin en minä sinne PK-seudulle